Pöytyän vuoden 1918 luokkasodan punaisten muistomerkki sijaitsee pöytyän hautausmaalla. Vuonna 1947 pöytyän työväen yhdistysten pystyttämä muistomerkki on puna kaksinkertaisella jalustalla seisova, Suorakulmaisen muotoinen kivi. Muistomerkin yläosaan on kaiverrettu vuosiluku 1918, jonka alla on vaalealla pohjalla, kiven värisenä tekstit. Kansalaissodassa työväenluokan puolesta henkensä uhranneen 135, pöytyän sotilaan muistolle sekä uhrasitte parhaanne elämänne sosialismin voiton ja sorrettujen vapauden puolesta. Muistomerkki sijoitettiin alunperin hautausmaan ulkopuolelle, mutta hautausmaan laajennuksen jälkeen se on sijoittunut hautausmaa-alueen sisälle. Muistomerkin rahoittivat Pöytyän työväenyhdistykset yhdistykset ja Pöytyän kunta.